sen päälle voidaan aloitella ja Jaana ja Terhi voi sitten vaikka päästellä sieltä ihmisiä sisään, jos tässä Joo. tulee vielä matkan varrella, mutta tervetuloa kaikille linjoille, historian toisille Hämeenlinnan kokous- ja kongressin teemakahveille, ja nämä on ollutkin ihan hauskoja kokeiluja. Ensimmäisellä kerralla käytiin läpi virkistyspäiviä, ja tänään sitten meillä on teemana kulttuuria kokouksen oheen, eli halutaan vähän näin teemoittain kertoa, että mitä kaikkea Hämeenlinnassa voi sitten tehdä kokouksen tai muun tapahtuman lisäksi ja minkälaisia mahdollisuuksia meillä on täällä. Meillä on tänään linjoilla siis mun lisäkseni Jokisalon Jaana tuolta Hämeenlinnan Uudesta kesäteatterista ja sitten Terhi Rautamäki kertoo Verkatehtaan kulttuurikorttelin ja teatterin tarjonnasta sitten, että mitä kaikkea on luvassa siellä puolella. Ja sitten lopuksi mä varmasti vähän kerron vielä, että mitä Hämeenlinnassa yleisesti voi tehdä sitten myös, että minkälaista kulttuuritarjontaa täällä on. Mä olen tosiaan Toivasen Karita ja mä olen tästä Hämeenlinnan kokous- ja kongressipalvelulta, eli mun tehtävä on tehdä teidän tulonne tänne Hämeenlinnaan mahdollisimman helpoksi, eli jos haluatte kokousta tai muuta yritystapahtumaa tai tapahtumaa järjestää, niin multa voi aina kysyä vinkkejä ja neuvoja ja autan tarjouspyyntöjen pyytämisessä, eli ja se on ihan maksuton palvelu, eli tässä meidän alueella on paljon kokous- ja tapahtumakohteita, mutta myöskin sitten näitä oheispalveluita, mitä siinä kokouksen ohella voi tehdä. Tosiaan niin aika matalalla kynnyksellä muuhun voi aina olla yhteydessä, eli jos tänne suuntaan jotain haluatte järjestää, niin voi kysästä, että mihin kannattaa mennä. Mä oon puolueeton aina ja etin teille sitten teidän tarpeita vastaavat palvelut ja tilat sitten tästä Hämeenlinnan seudulta, ja yli 20 kohdetta meillä on mukana tässä yhteistyössä, oikeastaan kaikki isommat ja pienemmät kokous- ja tapahtuma- ja ohjelmapalvelutoimijat, tosiaan tunnen Hämeenlinnan kyllä muutenkin melko hyvin, eli vaikkei meidän kumppaniverkostoon varsinaisesti kuulukaan joku kohde tai käyntikohde tai muu, niin mielelläni kyllä sitten neuvon aina eteenpäin. Ja ehkä me nyt voidaan aloitella, niin mä luulen, että päästetäänkö tässä kohtaa vaikka Terhi sitten ääneen, ja mä jaan täältä sitten esityksen Terhille. No niin, mä hihkasen sitten, kun vaihdat slaidia sieltä. Niin. Joo, ja tämmöinen legendaarinen kysymys, laita vielä tuohon esitystilaa, että näkyykö nyt? Näkyy kyllä, joo. Joo. No niin, minäpäs aloitan. Eli tosiaan mä oon Terhi Rautamäki, mä oon Hämeenlinnan teatterilta ja mä nyt tässä sitten edustan sekä Verkatehdasta että teatteria, että tuo Verkatehtaan Rita Kujanpää myyntipäällikkö, niin hän on nyt sitten toisessa tapahtumassa, mutta ollaan samaa konsernia, eli oma toimistokin on siellä Verkatehtaalla. Mä vastaan teatterilla ryhmämyynnistä ja ryhmien elämyksistä ja vähän jeesailen siellä kaikenlaisissa asioissa, mutta noin niin kuin yleisesti niin Verkatehdas on aika monimuotoinen ja semmoinen niin kuin moneen asiaan taipuva kulttuurikortteli siinä Vanajaveden rannalla, että se rakennus on semmoinen vanha kehräämä ja jo itsessäänkin ihan semmoinen niin kuin miljöönä näkemisen arvoinen paikka, mutta järjestetään hyvin paljon siellä niin kuin kokousten ohessa totta kai sitten kulttuuritarjontaa myöskin sekä siellä Verkatehtaan puolella että sitten teatterilla. Meillä on siellä tosi monta eri niin sanottua näyttämöä, jos lasketaan sekä Verkatehtaan että sitten toi meidän oma päänäyttämö yhteen. Eli on helppo tulla sinne Verkatehtaalle, järjestää esimerkiksi siellä jotain omaa kokousta ja jatkaa sitten sinne vielä sitten iltaohjelmaan sitten sinne kulttuurin pariin. Saapi vaihtaa slaidia. Tässä on nyt tällaisia ehkä turhiakin lukuja, mutta läiskisin ne siihen ja höpäjän sitten ihan muusta, mutta te voitte siinä samalla vähän katsoa, että paljon sinne mahtuu sitten sitä väkeä.
väkeä ja minkälaista tapahtumaa me ollaan siellä sitten niin kuin järjestetty. Ja jos kiinnostaa niin kuin enemmän sitten tavallaan se niin kuin niistä tiloista, mistä sitten siirrytte kulttuurin pariin, niin siellä Verkatehtaan sivuilla löytyy kyllä sitten jos jonkinnäköistä asiakastarinaa, eli sieltä pääsee näkemään sitten, että minkälaisiin niin kuin tiloihin ne tilat sitten niin kuin muuttuu. Mutta sanoisin ehkä, että summa summarum se mahdollisen oman kokouksen tai oman tapahtuman päätteeksi sitten sitä kulttuuria, niin sehän se on nyt tässä se meidän tämänkin Teamsin aihe, eli herkästi pystyy siihen sitten samassa kulttuurikorttelissa yhdistää sitten sitä kulttuuria. Verkatehtaalla on tosi monipuolisesti sekä konserttitarjontaa, ihan niin kuin konsertteja. Sen lisäksi teatteri löytyy siitä samasta korttelista. Katsotaan tuossa vähän myöhemmin noita teatterin asioita. Sitten meiltä löytyy kulttuurikorttelista löytyy myös taidemuseo. Karita varmaan kertoo näistä vielä tuolla lopussa. Löytyy kulttuurikeskus Arksi. Sitten meiltä löytyy semmoinen Omata Art and Joy, semmoinen luova maalaustyöpaja. Aivan semmoinen ihana, minne itsekin joskus uppoudun, kun käyn siellä Rinan luona kylässä. Eli siellä järjestetään sitten erilaisia taidemaalaustyöpajoja tai vaikka esimerkiksi Art and Wine-tilaisuuksia. Eli niihinkin pystyy sitten järjestämään ryhmälle tilaa. Ja itsekin olen sinne sitten jonkin verran niin kuin paketoinut niin kuin teatteria ja sitten tämmöistä Art and Wine-pakettia, missä sit saa yhdistää sekä sen kulttuurin myös sit siihen taiteeseen. Mutta olisiko kellään mitään kysymyksiä? Ja Karita voi ehkä mennä sitten seuraavaan mä voin mennä seuraavaan ja chattiin voi laittaa kysymyksiä, jos tosiaan tulee kysyttävää mieleen, ei ole välttämättä pakko sieltä mikkiä aukoa, tai jos tulee mieleen tai voi laittaa sähköpostille sitten myöhemminkin tai soitella. Se mulla tuli mieleen tähän lisätä noiden niin kuin Verkatehtaan tilojen osalta, että just tänään puhuin yhden asiakkaan kanssa, ketä tarvii aika paljon tämmöisiä työpajotiloja oman tapahtuman yhteyteen, niin se on aika hauskaa, kun sitten kerroin just siitä, että teatterin tiloja voi erilaisia, jos ei ole niin lukkoon lyöty niiden työpajojen sisällöt, niin teatterin tiloja voi hyödyntää, samoin kuin taidemuseon tiloja tai sitten muuta, mitä siinä alueella on, niin se on mun mielestä sellainen tosi hauska kombo. Niin kuin, että kun kaikki on kuitenkin vähän niin kuin siinä saman katoalla. Ja jos joku on siellä Verkatehtaalla käynyt, niin tuo verkkitilahan on nyt täysin uusi. Eli se on nyt helmikuussa aukastu, semmoinen tasalattiatila, missä pystyy järjestämään myöskin hyvin monipuolisesti erilaisia tapahtumia. Teatteria hyödyntää sit myöskin sitä. On ehdottomasti. Eli tosiaan teatterissa meillä on niin kuin päänäyttämö on 350 paikkainen ja jonkin verran tehdään sinnekin ihan sitten vuokrauksia, että sen tiedän vaan itse, koska niistä vastaan, että nyt on aika paljon meidän omia tuotantoja siellä, mutta aina kannattaa niin kuin kysyä, koska meillä tosiaan vuokrataan myös sitä teatteritilaa ja sitten myös teatterin lämpiötilaa, että paljon siellä on niin kuin vaihtoehtoja sitten kylläkin. Mutta vaihda vaan, eli päästiin siihen varsinaiseen kulttuuri. Eikö näy teillä Tom of Finland musikaalisia? Näkyy. Mulla näkyy, pitäisi näkyä. Eli jos tähän nyt sitten päästään ihan puhtaasti kulttuuriin, niin syksyllähän sitten kajahtaa Hämeenlinnassa tämä Tom of Finland musikaali, eli 3.9. eteenpäin on sitten tämä vuorossa siellä Verkatehtaan puolella Vanajasalissa, missä on sitten 700 paikkaa. Ja mä tuossa mietin ennen tätä, että mitkä olisi semmoisia niin kuin kuvaavia sanoja tai ehkä adjektiiveja, että mitä se tulee niin kuin olemaan, että saisi jotenkin tiivistettyä sen, mitä se on. Niin, kyllä mä vähän kirjoittelin tuonne päähäni sellaisia sanoja, kuin että se tulee olemaan niin kuin iloa ja musiikkia ja tanssia ja hurmosta ja näyttävyyttä, koskettavuutta. Ja sitten sanoisin vielä, että varmasti jokainen lähtee sieltä sitten kotiin voimantuneena. Et kun tavallaan tämä
maailman nykytilanne on se, että kaikki niin kuin sekä maailmalla että Suomessa niin polarisoituu vauhdilla ja tuntuu, että on menty niin kuin askeleita taaksepäin, niin kuin varsinkin yhdenvertaisuudessa ja suvaitsevaisuudessa, niin tämä musikaali on niin kuin ajankohtaisempi kuin koskaan, ja sieltä tulee ihan kaikille semmoisia niin kuin ilon ja onnen kokemuksia. Et sen toivoisin, että mahdollisimman moni niin kuin tulisi katsomaan jo ihan sen ilon ja yhteenkuuluvaisuuden vuoksi. Yeah. Ja tuonne Tom of Finland-musikaaliin, niin toi meidän Verkatehtaan ravintola on myös sitten tehnyt semmoisen Tom of Finland-menuun, eli tiettyihin esityspäiviin, ei ihan kaikkiin, mutta aika monessa se on myöskin, että siinä pystyy sitten niin kuin, lounastaa yhdessä erikoisella Tom of Finland-menyllä ja sitten päätyä sitten musikaaliin sen jälkeen. Ja toki voi sitten, niin kuin, että jos tulee omalla porukalla, niin aina kannattaa kysyä vielä niitä tiloja sitten, että jos haluaa vielä vaikka jotain kokousta siihen sitten yhdistää. Eikö siellä ole luvassa ihan uutta teknologiaakin myöskin? Joo, kyllä on luvassa, ja tosiaan siinä on ihan niin kuin sanoisin, että siinä on ihan niin kuin Suomen eturivin niin kuin näyttelijät ja taiteellinen niin kuin työryhmä muutenkin mukana. Eli on ihan musikaaleista, televisiosta ja elokuvista tuttuja näyttelijöitä, ja sitten toi Karita mainitsema erikoinen tekniikka on sitä, että siellä on Jukka Haapalaisen koreografia, ja Jukka Haapalainen tekee juurikin tällä hetkellä, meillä on harjoitukset siellä käynnissä, niin siellä yksi tanssija tanssii tietyt osiot, ja sitten nämä Touko Laaksosen taidekuvat, niin ne animoidaan, eli sitten siellä syksystä alkaen, niin siellä lavalla nämä taidekuvahahmot tanssivat yhdessä elävien näyttelijöiden kanssa. Et se tulee olemaan sitten semmoista niin kuin näyttämötekniikkaa, mitä ei ole Suomessa ennen nähty. Eli tämä oli se erikoisuus, mikä siinä on. Et en tiedä, onko joku kuullut, mutta että 2017 oli Turussa niin kuin kantaesitys, mutta nyt on sitten 2.0 ja Vanhajasalissa. En malta odottaa. Mielenkiintoista. En myöskään. Meillä on harjoituskäynti tosiaan nyt käynnissä, ja siitä se sitten lähtee, että teatterissahan menee tosiaan tämä kausi niin, että meillä on nyt toukokuussa on vielä harjoituksia, ja sitten on kesäloma ja elokuussa jatkuu harjoitukset uudestaan, ja sitten syksyllä alkaa toi näytöskausi. Ja tammikuun loppuun asti, oliko se niin, että se jatkuu? Joo, Tom of Finland-esitys on tosiaan sinne tammikuussa on vielä, tammikuun aikana vielä viimeiset esitykset. Mutta kannattaa käydä ihan semmoisella sivustella kuin tofmusikaali.fi, eli sieltä löytyy koko tämä huipputyöryhmä ja näyttelijät ja kaikki näytöspäivät ja myös se mainitsemani Tom of Finland-menu. Ne löytyy kaikki sieltä tofmusikaali.fi-sivustolta. Kyllä. Ja se, mikä täytyy sanoa vielä, että jos ei tunne Hämeenlinnaa niin hyvin, niin Verkatehtaan kortteliinhan on hyvin helppo saapua, eli se on ihan siinä juna-aseman ja linja-autoaseman välittömässä läheisyydessä, että hyvin pääsee julkisella. Sanoisin ehkä, että juna-asemalta kävelee ehkä semmoinen 7 minuuttia sitten, että kaikki on siinä sitten samassa. Sä menitkin sinne viimeiseen slaidiin jo. Joo, olisiko eli tästä edellisestä halunnut vielä jotain? No eipä oikeastaan, siinä on vaan toi, että tosiaan, että pyritään niin kuin meidän teatterissa on, niin kuin pyritään keskittyä siihen, niin kuin tuossa lukeekin, niin musiikkiteatteriin ja kotimaisiin näytelmiin ja kantaesityksiin. Ja sitten meillä on toki myös paljon vierailevia esityksiä. Eli esimerkiksi Martti Suosalo käy meillä erilaisten teosten kanssa aika usein, että pyritään myös tuomaan sitten niitä vierailevia esityksiä meille. Mutta se viimeinen slaidi, mikä sulla siinä jo olikin, niin siinä on nyt semmoinen niin kuin, hyvä kooste siitä tulevan syyskauden ohjelmistosta. Eli tämä ensimmäinen, tämä Kaos kulisseissa, niin mä sanoisin, että hys ihan vielä siitä, että ei ole vielä julkaistu, mutta toin sen siihen teille nyt kuitenkin jo näytille, että kyllä se ensi viikolla julki tulee jo. Mutta tämmöinen sanoisin naurun kohelluksen ja vielä toisen kerran naurun teos. Et Janne Kataja siinä sitten muiden näyttelijöiden kanssa koheltaa menemään. Että jos niin kuin huumoria ja naurua etsii sitten sieltä kulttuuripuolella, niin tässä on nyt sitä sitten potenssissa 3. Ja sitten on toi Suuremmoista, eli siinä on sitten Satu Silvo. Ja sanoisin, että se olisi sitten niin kuin glamouria, naurua ja pukuloistoa. Et siellä on Puvustamo tekee nyt
kovalla vauhdilla hienoja upeita pukuja tähän oopperadiivalle. Ja sitten on toi Idän pikajunan arvotus, eli suosittu esitys, joka on ollut meillä kevätkaudella, Poirotina Kristo Salminen, niin se jatkuu myös sit siellä syyskaudella, ja siellä on mahdollisuus saada myös semmoinen kahvisalonki sitten siihen. Toki ruokailut järjestyy aina Verkatehtaan puolella, mutta siellä on myös semmoinen erityinen Idän pikajunan kahvisalonki. Ja sitä mä ehkä kuvailisin, että siellä on aivan loistava äänimaailma ja itse upea se Idän pikajuna on aivan upea ja upea Kristo. Voin suositella, olen käynyt katsomassa. Joo, hyvä. Ja sitten vielä toi Grumpy Old Woman, eli se on juuri näin, kun tuossa lukeekin, että vaikka maailma muuttuu, niin yksi asia on varma, eli kun nainen kyllästyy, niin asioita alkaa tapahtua, ja näinhän se monesti on. Siinä on meidän oman teatterin komediatykit, Birgitta, Johanna ja Katariina, ja siellä voitte tulla sitten laskemaan teidän omat akkapisteet. Myös miehet voivat laskea omat akkapisteensä, ja se on takuuvarmaa naurua ja samaistumista. Ja siihen yhteyteen mä mainitsin tuolla alussa, niin on tämä Anna Krampin Maalata mitä se haluaa, semmoinen maalaustyöpaja, joka ollaan paketoitu yhdessä sinne sen omata Art and Joy -taidepisteen kanssa. Eli siellä mennään ensiksi teatteriin katsomaan nauramaan ja laskemaan omat akkapisteensä tänne Grumpy Old Womanin pariin, ja suoraan teatterista siirrytään sitten sinne maalaustyöpajaan maalaamaan oma sellainen voimataulu. Kuulostaa hyvältä. Kyllä, tämmöistä on luvassa Hämeenlinnan teatterissa ja Verkatehtaalla. Ja Verkatehtaasta vielä sen, että Verkatehtaan ohjelmassa, kun mä itse edustan teatteria, niin Verkatehtaan ohjelma päivittyy, teatterin ohjelmat päivittyy, niin kuin me tiedetään, hyvin pitkälle, mutta Verkatehtaalla tulee jatkuvasti uutta, lähinnä konsertteja sun muuta, että silloin kannattaa käydä katsoa siellä Verkatehtaan tapahtumakalenterissa. Kyllä. Joo, näin. Me olemme hyvin ylpeitä Hämeenlinnan ei pelkästään teatterista, mutta myöskin kesäteatterista. Että oikein korkealuokkainen tarjonta, ja nyt mä jaan täältä seuraavaksi sitten tuon Jaanan esitystä, niin Jaana voi aloitella siitä. Joo, eli mä olen Jaana Jokisalo ja Hämeenlinnan uudesta kesäteatterista, ja nyt te tosiaan kuulitte teatterista, joka on niin kutsutusti kaupungin teatteri, ja me ollaan kesäteatteri ihan yksityinen. Hämeenlinnassa on ollut 50-luvun puolivälistä lähtien kesäteatteria, samalla paikalla ollaan edelleen. Teatteri pyöritti kesäteatteria aina vuoteen 1986 asti muistaakseni, ja sen jälkeen kesäteatteriyhdistys otti vastuun. Ja kun yhdistys lopetettiin, niin 2015 Otto Kanerva päätti, että hän perustaa kesäteatterin Hämeenlinnaan. Ja mä olin hänen mukana siinä ja mietittiin, että mikä sille tulee nimeksi. Ja sitten me vaan ajateltiin, että Hämeenlinna ja kesäteatteri on oltava mukana. Samaa nimeä ei saada ottaa, joten siitä tuli Hämeenlinnan uusi kesäteatteri, eli Hukki. Ja sillä on nyt sitten menty tässä jo reilu 10 vuotta. Me ollaan kaupungin puistossa ihan keskellä puistomiljöötä, ihana paikka, mutta siellä on kaikki fasiliteetit kunnossa. Meillä on kokonaan katettu katsomo. Meillä löytyy selkänojalliset penkit, semmoiset pitkät penkkirivistöt, että siinä ei ole väliä, että onko leveämpi vai kapeampi takamus, kaikki mahtuvat sinne kyllä. Meillä on myöskin ihan siistit vesivessat, ei ole mitään pajamajoja, vaikka ollaan keskellä puistoa. Meillä löytyy kahvilaa ja viiniterassia, ja sitten jos ryhmän kanssa tulee, niin vippipaketit on meillä tietysti yksi semmoinen ehdoton juttu. Meillä on oma vippiteltta, sinne saadaan tarjoiluja, sinne saadaan vähän ohjelmaa. Meillä on ollut muun muassa suklaateistingiä, meillä on ollut skumppa-impro, rentoutusta, mitä kaikkea. Et se on semmoinen kiva juttu, minkä voi sitten vaikka työporukan kanssakin tehdä. Et sinne mahtuu semmoinen 80 menee vielä mukavasti, mutta sanotaanko, että 20-50 henkeä niin on kaikista ideaalein siihen. Et se on tosi kiva, että siinä kannattaa ryhmän kanssa tämmöisiä vaihtoehtoja miettiä, ja kun siellä saa olla sitten omassa rauhassa, niin muut ei myöskään häiritse. Meillä on 560-paikkainen katsomo,
eli aika isoja porukoita mahtuu kerralla. Saa myöskin tilausnäytöksiä, niitäkin meillä joka vuosi on. Ja semmoinen reilu 20 000 katsojaa meillä joka kesä on, että kyllähän sitä väkeä siellä sitten käy. Mutta mitä meillä on sitten tänä vuonna? Niin tänä vuonna on yölinnun musiikkia. Meillä pääsääntöisesti on juurikin niin, että meillä on jonkun bändin tai artistin musiikkia ja sen ympärille on rakennettu tarina, eli se ei ole, niin kuin tämäkään tarina ei kerro yölinnusta, vaan siinä on yölinnun musiikkia. Meillä on yhden kerran ollut bändistä kertova esitys ja se oli Dingo-musikaali, mutta muuten on tosiaan aina vaan niin kuin sen bändin musiikkia. Meillä on live-bändi joka kerta. Meillä on tänä vuonna kapellimestarina Aleksi Laukkonen, joka jatkaa sitten Tom Finland-musikaaliin. Teatterin kanssa tehdään yhteistyötä. Tämä ei ole yhteistyötä, vaan tämä on ihan sattumaa, että Aleksi sitten jatkaa sinne. Ja muuten meidän näyttelijäkaartissa on upeita laulavia näyttelijöitä, muun muassa Heta Halonen, joka on kruunattu tango-kuningattareksi 2022. Siellä on Patrick Veitcher pääosassa, näyttelee Elmeriä, eli hänen idoliinsa on Elvis Aaron Presley ja hänen nimensä on sitten Elmeri Aaro Pessi. Vähän tätä idoliaan sitten muokaten. Hän on varastomiehenä päivät ja iltaisin sitten Rytmipojat bändinsä kanssa käy soittelemassa ja laulelemassa. Ja Patrick on todella taitava nuori näyttelijä, juuri valmistunut teatterikorkeasta ja osaa soittaa kaiken maailman soittimia ja laulaa. Ja tätä esitystä varten hän opetteli sit soittaa myöskin haitaria. Eli meillä esityksessä haitari soi useampiinkin kertaan ja meillä kuullaan myöskin haitari battle, mikä on tämmöistä vähän erilaista, mitä ei ole aikaisemmin varmaan missään ollut. Meidän esityskausi alkaa tuossa juhannuksen jälkeen. Tiistaina on ennakko, 24.6. keskiviikko on sitten ensi-ilta ja elokuun puoliväliin asti näytellään. Ja lipun hinta on 46 €, 42 € ryhmähinta ja löytyy kaikkea sitten siltä väliltä, niin saadaan varmasti sovittua jokaisen kanssa. Ja teidän sivultahan löytyy hyvin lisätiedot, mitä kaikkea on mahdollista ja mistä niitä lippuja voi ostaa. Kyllä, juuri näin. Olisiko jollain ollut tässä kohtaa kysyttävää kesäteatteriin liittyen? Voi sitten Karitan kautta tai suoraan laittaa viestiä, jos tulee myöhemmin mieleen. Kyllä. Ja toihan tietysti jo ehkä yritysryhmille voi olla toi kesäkuun loppu ja heinäkuun alku, mutta elokuussahan jos on tapahtumia tai kokouksia, niin alkupuolella niin ehtii vielä kesäteatteriinkin näytökseen. Et sehän on ihan upeata aikaa ja jos muuten tulee ryhmän kanssa, jos haluaa kesäpäivää järjestää, niin voi sitten auttaa niiden muiden käyntikohteiden ideoinnissa ja ruokapaikkojen myöskin. Ja meillähän on siis meillä on sitten myös, onko teillä nyt se Teams-näkymä siellä vai? Joo, katsot, se jäi mulla tuohon toiseen. Tehdään tämmöinen pieni kikkaus, katsotaan mitä tapahtuu vai häviääkö kokonaan. Noin. Niin meillähän on tänne koottu siis meidän verkkosivuille Visit Hämeenlinna.sivuille, niin lopetetaan tuosta jakaminen ja laitetaan toi Visit Hämeenlinna-sivustot, niin sinnehän on siis koottu aika hyvin näitä muita käyntikohteita, eli visithämeenlinna.fi. Tänne on ideoitu ihan päiväohjelmia ryhmille, mitä voi katsoa. Sitten täällä on tänne on myöskin laitettu näitä meidän kiinnostavimpia kulttuurikohteita, aika pitkälle siis kulttuuriteemalla. Hämeenlinnassahan on paljon tarinoita, että sikäli se on hienoa, että meidän ei varsinaisesti tarvii keksiä mitään päälle liimottua, vaan hyvin paljon mielenkiintoisia käyntikohteita ihan tässä kaupungin-alueella, mutta myöskin sitten tietysti noissa meidän upeissa pitäjissä, mitkä on ihania vierailukohteita, niin täältä voi käydä katsomassa sitten
sitten sisältöjä näihin meidän kaikki museot tietysti löytyy ja muutenkin täältä. Vankilamuseo on varmaan sellainen, mikä monille voi olla uusi kohde ja kiinnostaa. Ja sitten mun mielestä mikä on niin kuin jos miettii tätä kulttuuriteemaa kaikkinensa, niin kyllähän meillä on hyvin vahva ruokakulttuuri myöskin täällä Hämeenlinnan seudulla, eli meillä on kartanoita, mihin pääsee ruokailemaan, missä on hyvin vahvasti siis paikallisuus näkyy. Ja sitten muutenkin linnalla on ruokailumahdollisuus, että ne on ihan hienoja kokemuksia siihen oman tapahtumayhteyteen. Ja voidaan siis tehdä myös niin, että jos kokous on vaikka jossain keskustan kohteessa, niin voidaan miettiä sitten siihen illallista johonkin meidän upeista muista ehkä tämmöisistä perinteisimmistä tai kulttuurikohteista sitten myöskin. Että niin kuin mä tuossa alussa kerroinkin, niin mielellään sitten aina auttelen siinä ideoinnissa ja sen sisällön suunnittelussa. Mutta mä luulen, että me ollaan käytetty aika hyvin kohtapuoliin se puolisen tuntia, että jos ei kellään ole tässä kohtaa tuu mieleen kysyttävää, niin mielelläni siis vastailen myöhemminkin kysymyksiä, voi laittaa sähköpostia tai soitella ja tuolta hameellinnakongressi.fi-sivulta löytyy mun yhteystiedot ja tietysti olette saanutkin multa sähköpostia, niin tässä kohtaa haluaisin siis toivottaa kaikille oikein ihanaa viikonloppua ja kevättä ja toivottavasti me voidaan jossain vaiheessa olla yhteyksissä. Ei muuta kuin moikkaa ja kiitos. Moi moi! Moi moi! Kiitos. Kiitos. Kiitos, moikka. Mä keskeytän täältä vielä tämän lopetan nauhoituksen. Näin.